Kiekko päätyy, Tuppurainen polkee perään, nyt on Laurila pahasti myöhässä ja pelikanspelaajat törmäävät keskenään ja siinä JYP pääsee namuttelemaan. Pakkipari Laurila Manelius kaatuvat keskenään. Kolmatta erää pelattu ainoastaan 1:05, kun JYP pääsee tuulettamaan Erik Perriinin tämän päivän toista osumaa. Jani Tuppurainen petaa hyvän paikan, mutta tätä kyllä edes auttaa. Pelikanspelaajien aika lailla kohtalokas ja kovankin tuntuinen.